edelleen Moskovassa. Venäjän viranomaiset ovat kuitenkin torjuneet ehdotuksen, koska Snowden ei ole ylittänyt maan rajaa. Yhdysvaltain ulkoministeri John Kerry sanoi, että valtioiden suhteiden kannalta on huolestuttavaa, etteivät Kiina ja Venäjä ole auttaneet Yhdysvaltoja pysäyttämään Snowdenin pakomatkaa. We obviously hope countries will live by the standards of the law. When they don't, they invite other countries to break those standards, and I think it's a very serious question for all of us in our relationships. Edward Snowden lensi toissapäivänä Hongkongista Moskovaan, mutta sen jälkeen ei tiedetä. Chicago Blackhawks on voittanut NHL:n mestaruuden eli Stanley Cupin. Finaalisarjan 6. ottelu ratkesi 2 maaliin, jotka syntyvät vain 17 sekunnin välein ottelun viimeisen 2 minuutin aikana. Niiden avulla Chicago nousi tappioasemasta voittoon. Peli päättyi lukemiin 3-2 ja koko sarja meni Blackhawksille voitoin 4-2. Bostonin maalilla pelannut Tuukka Rask torjui ottelussa 28 laukausta.